Sanelu. A vai ä? A vai ää? Hei, tässä videossa harjoitellaan ääntämistä ja kuullun ymmärtämistä. Videon kuvauksessa on linkki tehtäväpaperiin. Lataa se ja avaa. Voit myös kirjoittaa vastaukset vihkoon. Videossa on 3 eri osaa. Kaikki vastaukset ovat videon lopussa. Videossa on myös puhekielisiä fraaseja. Oletko valmis? Aloitetaan! Osa 1. Sanat. Osassa on 8 sanaa. Kuuntele sanat ja kirjoita ne. Kuulet jokaisen sanan 3 kertaa. Kaari. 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 Kääriä. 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 Lahti. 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 Lähti. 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 Laahata. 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 Läähättää. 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 Raapia. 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 Rapina. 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 Osa 2. Fraasit. Osassa on 5 virkettä. Lue ja kuuntele fraasit. Valitse oikea vaihtoehto. Kuulet jokaisen fraasin 2 kertaa. Talvilomalla mä hiihdin latua pitkin joka päivä. Talvilomalla mä hiihdin latua pitkin joka päivä. Kun ostan vaatteita, mä aina vertailen hintaa laatuun. Kun ostan vaatteita, mä aina vertailen hintaa laatuun. Vaari aina juo väkevää kahvia. Vaari aina juo väkevää kahvia. Pomolla oli vakavat kasvot, kun me tultiin sisään. Pomolla oli vakavat kasvot, kun me tultiin sisään. Mun uusi vaaka on tosi hyvä. Mun uusi vaaka on tosi hyvä. Osa 3. Fraasit. Osassa on 5 virkettä. Lue ja kuuntele fraasit. Kirjoita puuttuva sana viivalle. Kuulet fraasit 2 kertaa. No,
otetaanko myös jälkkäriä? No, otetaanko myös jälkkäriä? Mun haave on käydä Japanissa. Mun haave on käydä Japanissa. Hääväki odotti kirkon edessä. Hääväki odotti kirkon edessä. Kato, tää on tärkeä ilmoitus. Kato, tää on tärkeä ilmoitus. Matti on kyllä oikein tarkka kaveri. Matti on kyllä oikein tarkka kaveri. No niin, oliko vaikea? Katso vastaukset. Kaari. Kääriä. Lahti. Lähti. Laahata. Läähättää. Raapia. Rapina. Osa 2. Fraasit. Talvilomalla mä hiihdin latua pitkin joka päivä. Kun ostan vaatteita, mä aina vertailen hintaa laatuun. Vaari aina juo väkevää kahvia. Pomolla oli vakavat kasvot, kun me tultiin sisään. Mun uusi vaaka on tosi hyvä. Osa 3. Fraasit. No, otetaanko myös jälkkäriä? Mun haave on käydä Japanissa. Hääväki odotti kirkon edessä. Kato, tää on tärkeä ilmoitus. Matti on kyllä oikein tarkka kaveri. Toivottavasti se meni hyvin. Katso muita videoita ja harjoittele lisää. Opiskelun iloa!